Taas. Nyt on hyvä fiilis tehdä, kun on taas saanut jotain vähän näkyvämpää aikaiseksi. Päättäytyy hiukan laskea, niin mä saan ristimitan täsmäämään. Jääkaappi tulee siis tohon. Niin se, että minkä verran mä teen tonne pikkusokkeliin sitten. Kyllä mä sitä hiukan nostan kuitenkin, koska sitten kun on lattialla, että jos se tulee ihan lattialle, ja jos sulla on lattialla jotain, niin jääkaapin ovihan ei mahdu aukeamaan sitten se ylitte, niin sen takia on hyvä, että jos siinä on vaikka sliparit, niin mahtuu ovi aukeamaan slipareitten yli. No niin, siinä kävikin niin, että sitä on nyt just silleen, että ei tonne mitään sokkelia voi tehdä tonne alas. Sinne voi korkeintaan levyn laittaa, koska mä meinasin, että tähän voisi tehdä niin, että tohon asti olisi semmoinen ulosvedettävä. Se tulisi tästä 30 senttiä tänne näin, niin se jatkaisi tätä tasoa. Tässä ei ole sitten, kun toi taso, niin sitten kun tässä värkkäilee, niin saisi vedettyä tuohon lisätasoa. Ylähyllyn mä hahmottelin, että se tulisi nyt, ei tuohon viivaan, vaan tuossa on pienempi viiva. Se tulee toin kanssa samalle kohtaa. Silloin se menee tuolla just tuohon, vaihdeta sormi, se menee just tuohon noin linjaan. Nyt kun mä tätä ylähyllyä tonne sommittelen, niin se näyttää ihan ihmeelliseltä, kun tuolla, tuossa on just toi puristin, mutta tuolla näkyy toi raja, mikä ei mene suoraan, niin se on ihan hullun näköinen. No tuossa keittiötasossa yksi puristin, kun se korkkas se liimaus, niin mä laitoin siihen uuden liimauksen. Tiputin päät hiukan alemmas. Sitten mä tein tämä ylähyllyn tähän. Ja mä tein tonne kulman tonne noin. Mä pistän tohon semmoisen 5 senttiä alaspäin tulevan levyn. Niin se peittää sen ihmeellisyyden, mikä tekee se silmäharhan, kun siellä menee taustalla se menee tällainen viistoon, niin sit sitä ei näy sieltä lainkaan. Sitten täytyy tähän etureunaan, tähän mä olen jättänyt tilaa, niin tähän tämmönen stopparilista. Ainakin nyt tämän mä laitan tähän kiinni vielä tänään ja sitten mä teen tonne sen listan. Ja tätä mä en ole nyt vielä katkassu. Ottaa tosta sen verran pois, että tähän saa kumilenki tai kuminauhan tästä näin, koska ei viitti tehdä, tässähän on tää, tossahan tulee katto vastaan, ei viitti tähän tehdä hirveän korkeata tätä etulistaa, koska sitten et sä saat tonne tavaraa, niin tekee tämmöisen pienen pykälän siihen ja sitten pistää kuminauhan tohon noin, niin kuminauhaa saa venuteltua siitä sitten. En olisi mielellään nauloja pistänyt näkyviin paikkoihin, mutta toin mä nyt naulasin tämä stopparilistan tähän. Tonne mä vedin nyt tommosen peitelistan myös. Se on pienessä kulmassa. Se on itse asiassa sama kulma kuin on toi. Niin mä pyyhkäsen hiomakoneelta toi sitten vielä tasan täältä puolelta. Mulla on tommoista paksumpaa vaneria näistä autotallin työtasoista jäänyt, niin mä laitoin sitä nyt tonne pohjalle, niin se tukevoittaa sen siellä ja onko 25 millistä, niin nyt tämä aukko tuli sillai sopivasti, että tohon tuuppaa vaan jääkaappi. Tonne mä jouduin puutapittamaan noi vanhat reijät, mitkä oli väärässä kohtaa, kun mä joutuisin laskemaan tätä. Sit pyyhkästää tämä tästä toi hyllyn kanssa samaan tasoon. Noniin. Nyt se on kulma siitä pois. Täytyy nämä kaikki pinnat vielä hio sitten kun lakkailee, mutta nyt ruvetaan vaikkapa kaivertamaan vähän alemmas, että se pallas tipahtaa sinne ihan ala-asentoon. Itse asiassa mä teenkin nyt ekaksi vielä pieni pykälä
jotta tuosta tavarat ei tule sitä ikkunaa päin. Ikkuna on siis tällä puolella, mistä kuvataan. Mutta mulla on käynyt tässä semmonen fipa, että samalla tasolla kuin se seinä, niin munhan täytyy tehdä tänne pientä tilaa sille panerin palaselle. Tänne se mahtuu. Niin. Täytyy tosta nyt ajaa tollai pois. Ja sitten kun siitä tulee nyt myös kaareva, niin mä en sen takia nyt tätä vielä lähtenyt kaivertaa, koska sitten mun täytyy mallata se, että se on sillai nätin näköinen sitten taas tämän kaarevan kanssa. Kun tää on tää suora linja täällä puolella tässä altaassa ja täällä se on pyöreä linja, niin se ehkä tarvii laittaa hiukan sillai vinoa, että se menee tämän kanssa niin kuin tasa. No niin, nyt mulla on siinä sen verran väliä, että mä saan sen tohon 6 senttiä korkea. No niin, mulla on toi siis tuolla paikallaan. Ja niin kuin näkyy, että tätähän saa nyt kääntää. No niin, nyt mä olen saanut pähkittyä, että mistä pitää ottaa tavaraa pois. Eli nuo merkityt alueet, niin täytyy nyt tiputtaa niitä vähän alemmas. Täytyy vielä mitata, kuinka paljon siitä ottaa pois. Olihan se siihen saplunaan merkitty. En vaan tajunnut siinä innoissani. Silleen siinä nyt kävi, että Yrsimän kanssa nää sai vedettyä, mutta kun mä pistin tämän tähän näin, niin en saanut tuolta sitten otettua, se ottaa tonne kiinni ja tonne kiinni, niin ottaa hommia, mä tarpeen irrottaa. No niin. Nyt se on aika lailla suora sieltä ja tipahtaa siihen. No niin. Mä laitoin tonne maailman parasta liimaa, tai maailman paras tiivisteliima. Tiivisteessä voi olla, siitä en osaa sanoa, mutta jos se olisi maailman vahvin liima, niin otais kuses koko porukka. Mut mä pistin sitä nyt tohon noin läpivientiin, jos se pääsee uittaa vettä, niin se ei pääse sit punkaskosketuksiin ainakaan heti. En tiedä, onko tästä mitään hyötyä, mutta tällä mä olen aina nää läpiviennin maalannut jonkun massan kanssa. No niin, siivosin vähän tallia. Sen varmasti huomasi heti ensimmäiseksi. Mutta sitten mä myös sovittelin nää tähän. Mä kävin 320 paperin kanssa tänne läpi tätä koko laitoksen. En noita vielä noita reunoja, kun ne massat on vielä märät siellä. Sen verran, että ne lähtee ja tukkii paperi heti. Siinä olisi nyt jääkaapin paikka ja tohonhan tarvisi vielä väliseinä tehdä. Siitä sitten toi väliosa. Tostahan jäänyt tavaraa sillä lailla, että siitä saa tehtyä toi ovenkin, jos niin haluaa. Mä vähän kyllä suunnittelin, että se voisi olla eri materiaalia, mutta katsotaan. Voihan se just vaikka maalata. Kokeilin vielä, että jos tää menisi niin, että tätä ei tarvitsisi leikellä tätä väliseinää tästä näin. Toki tää jääkaappi menee ihan helvetin tiukkaan väliin. Siihen pitäisi sivuille jättää vähän rakoa, mutta tänne perälle, tännehän jää reilusti rakoa. Näyttäisi siltä, että jos sitä hiukan virsikirjan kanssa hipasisi tuolta noin, eli täältä siis ohuemmaksi, niin sitten mä saan sen täysmittaisen ton. Täyspaksusena siis. Noin. Mä oon siitä virsikirjan kanssa ottiaralla tarkentaako se puolet paksuudesta pois. Noin.
Sitten tuli semmonen. Noin. Se voi kiinnittää siihen. Se oli liian syvä. Niin täältä tarvii ottaa pois vähän. Niin kuin näkyy. Yllätyssormi. Jaha, tarvikehankinto oli taas tehty. 2 vesiastia, jätevesi, puhdasvesi, 12 litraa astioita. Ne oli 15 € kappale. Sitten vesiletkuu, se puhdasvesiletku, jätevesiletku, hiukan tuommoista lyhkäisempää ruuvitarviketta, kun mulla on aika surkeasti niitä. Sitten saranat, 1 naulauslevy ja sitten tämmönen alumiinikulmaprofiili. Mä ajattelin tätä käyttää, että kun mä teen tuohon yhden hyllyn, niin mä pistän sen tuolla kulmaprofiililla, niin se on sitten poisotettavissakin sieltä näppärästi, kun jos mä se ruuvailen tuolta sivuista, niin sitten ei sitä enää ota pois. Jos tuleekin jossain kohtaa jotain suunnitelman muutoksia. Suunnittelin niin kuin näin, jolloin mulla jää tonne vielä, nää tulisi siis hyllyyn tähän näin, ja sit jää toi alaosa vielä käyttämättä. Voin ne tietysti pistää tonne ihan alaskin ja tekee tohon hyllytaso. Kumpi sit on fiksumpi. Kaapista kun tavaraa ottaa, niin mukavampaa se ottaa tästä vähän ylempää. Mut sit taas toisen kautta tänne tulee vielä toi viemärilinja ja letkut täytyy vetää joka tapauksessa tänne alas, niin se vie sitten sieltä tilaa sitten kuitenkin. En tiedä, katsotaan. Mä menin Puuilosta ostaa, kun tiesin, että siellä tämmöistä letkutavaraa on ihan suht koht hyvin saatavilla ja se myydään metrimääräisenä, mutta kun mä hain nää Piltemasta, niin huomasin, että jos on sen verran kallis nämä letkut siellä Puuilossa, että jos hiukankin enemmän metristä meinaa ottaa yli metrin pituisen, niin sitten kannattaa melkein Piltemasta ottaa, kun siellä oli 5 metrin keloja vitosella 5-6 euroa, ja tämä oli kuitenkin 3,5 € metri toi. Mitä se on? 3,40 metri. Tänään olisi sitten ajatus, että tehdään hylly, tehdään toi ovi, sitten lyödään tietysti toi kiines. Mullahan oli siellä ne maailman parhaimman liiman paskin versio. Se on kuivunut sinne. Se tiivistys. Mitäs muut tehdään? Niin, mä suunnittelin, että mä vedän tähän vielä listan, jotta se on niinku samanlainen sitten kuin tää. Johonkin tänne tekee vanerista se pienen levyn, niinku, mistä saa painaa sitten ruuvin, että tämä yläosa kiinnittyy siihen autoon. Alhaaltahan se painetaan tuolta vaan pohjasta läpi. Sitten se on jämäkästä kiinni. No niin, mä pääsin jotain tekemäänkin. Sinne mulla hyllyn kannake tolle puolelle. Laittelen tonne kulmalevyllä toi väliseinän kiines. Se olisi tyylikkäämpi, kun se laittaisi tuolta toiselta puolelta, mut en mä tiedä, minkä takia mä en sitä niin tee, mutta ehkä mä laitan noi toiset täältä puolelta. No en mä tiedä, kun tuolla on niin pirun vähän tilaa kyllä. Mahtuuko edes kulmalevy? Ei, kyllä mä laitan ne molemmat tänne, on sitten vaan siinä. Mutta tähän tuli semmoinen muutos, että tää menee tälleen tää. Tää menee päällekkäin. Toinen on ylähyllyllä, toinen alahyllyllä. Sitten jää ruhtinaallisesti kaappitilaa. No niin, siinä on ovilevy leikattuna valmiiksi ja siellä on mulla noi kiskot paikallaan.
Joo. Siinä kävi niin, että ostin väärät saranat. En tiedä, oliko puilos on välillä kamat vähän sekaisin ja mä nappasin vaan siitä ensimmäisen pussukan hyllystä, mutta näähän on tämmöiset niin yläkaappien, en mä tiedä miksi niitä sanotaan, mutta sillä kun vähän niin kuin aukeaa niin kuin lokisiipi ovet autossa. Ei niitä voi käyttää tossa. Sai hullu idea. Mä haaveilin tähän näin, että tässä olisi esimerkiksi semmonen tässä semmonen vedettävä taso, että tähän laajenisi tää keittiöpiste. Niin nyt mä mietin, että jos mä pistänkin ne saranat tähän oveen kuitenkin. Tämähän leviää tästä näin, se on 64 korkea, niin se tulee tähän asti. Mullahan on tässä silloin aamupalapöytä. Tuollahan mulla on se sohva. Tässä näin. Istahdan tähän näin. Mulla on pieni pöytätaso, eikä niin pienikään. Okei, siis kaapin kannaltahan toi on niinku ihan persiistä. Se on todella huono käyttöliittymä, mutta nyt mulla on aamupalapöytäkin tässä. Pistäs tuon. Vähän vinosi on tossa noin. Noin. Saranoi tohon päähän sen klaffin. Niin tämähän toimii hienosti. Paitsi kaappina. No niin, liima taas toi allas paikalle. Siinähän tuli tommonen reunakumi. Mä nyt laitoin sinne saniteettisilikooniin. Tuossa oli mukava semmonen ura, mihin sen sai laitettua. Ja sitten kaikkien kiinnitysruuvien ympärille. Täältä takana ei oo uraa, mutta mä laitoin tuohon reunaan tommosen tykö. Ettei sitten pääse tulemaan läpi. Noniin, se on paikallaan. Sitten tuli oikee siisti. Mä taisin jossain kohtaa jollain videolla ihmetellä, tai jollain pätkällä ihmetellä sitä, että oli vaan 4 kiinnityspaikkaa, mutta nyt kun kaivoin noin osat oikein tuolta, tietysti ei vieläkään ole asennusohjeet luettu, mutta tässähän oli se, no tuossa on yksi kumitulppa, niin sen kun nyppäs pois, niin sinnehän laitettiin semmonen pieni kuppi ja ruuvi ja sitten vaihdettiin uusi kumitulppa siihen eri kokoinen, niin se oli vaan käytännössä kuljetuksen ajan suojassa, ettei toi lasi hajoa. Se on oikein hyvä siinä. Ja nythän se on nätisti, kun siinä on toi musta tiiviste ja mulla on nyt sitten vielä kurat siellä välissäkin. Jees. Sitten vielä sen verran täytyy ennen hiontoja tehdä, että tohon se toi etulista ja ajan säästämiseksi se on mulla tässä valmiina. Laitetaan paikalle. No niin, lista tuli paikalle. Nyt mä rupean vaan sitten hiomaan. Siitä nyt ei paljon videoa viittiä ottaa, mutta joka paikka käydään läpi. No niin, siinä on nyt ensimmäiset lakkakerrokset päällä. Rupesin sutikoimaan niin innoissani, että unohdin ottaa toi jääkaapin tuolta pois. Sitä aukkoa en nyt lakannut ensimmäiseen kertaan, mutta muuten.